Hei Hanna sinä ja lämpimästi tervetuloa videon pariin. Mä oon Tiina Sielunkuusta ja haluan kertoa sulle tulevasta energiahoitajakoulutuksesta. Tämä koulutus on syntynyt syvästä halusta jakaa eteenpäin sitä, mitä mä oon itse saanut energiahoitamisen kautta. Keveyttä, ymmärrystä, vapautta ja ennen kaikkea yhteyttä itseeni. Jos säkin tunnet kutsua oppia hoitamaan itseäsi ja muita lempeällä tavalla, mutta vaikuttavalla tavalla, niin tämä koulutus saattaa olla juuri sinulle. Koulutus kestää vajaan vuoden ja se kuljettaa sut vaihe vaiheelta yhä syvemmälle siihen, mitä energiahoitaminen on ja miten sitä voi käyttää niin oman kuin toistenkin hyvinvoinnin tukena. Kyse ei ole vain tiedosta tai tekniikoista, vaan se on matka, jolla sä tulet oppimaan ennen kaikkea kuuntelemaan itseäsi, kehoasi ja omaa intuitiotasi. Tämä koulutus ei vaadi aiempaa kokemusta. Tärkeintä on, että sulla on halu oppia pysähtyä ja avautua energiamaailmalle. Energiahoitaminen on luonnollinen ja lempeä hoitomuoto, jossa pyritään tasapainottamaan keho ja mielen energiavirtauksia. Se voi helpottaa stressiä, tukea palautumista, vapauttaa tunnetason lukkoja tai vahvistaa oman kehon paranemista. Meitä ympäröi koko ajan näkymätön, mutta tuntuvasti vaikuttava energia. Ja tämä koulutus opettaa sinua tunnistamaan ja työskentelemään sen kanssa käytännössä. Energiahoidossa ei korjata vain oireita, vaan mennään lempeästi niiden taustalla oleviin syihin. Koulutuksen aikana sä opit paljon, mutta ennen kaikkea sä opit tekemällä ja kokemalla. Siksi lähihoitopäivät on todella tärkeitä tässä koulutuksessa. Luvassa on muun muassa sakrojen ja aurakentän hoitamista, läsnäolon ja intuition vahvistamista, hoitamista sekä lähi- että kaukohoitokeinoin, energiakanavana toimimista, tunnetyöskentelyä, maadoittumista ja sisäisen puheen kuuntelua, edellisten elämien, karmallisten sidosten ja akaasisten aikakirjojen ja kehotietoisuuden tutkimista. Sä opit hoitamaan ensiksi itseäsi ja sitä kautta myös muita. Moni sanoo hoitojen jälkeen, että se ei ollut vain hoitohetki, vaan eheyttävä matka omaan itseen. Koulutus sopii sulle, jos sä tunnet vetoa hoitamista, intuitiota tai energioita kohtaan. Sä haluat oppia kuuntelemaan kehoasi syvemmin, tai sit sä etsit täydennystä työhösi tai kenties uutta suuntaa sun elämällesi, koska koulutuksen jälkeen sä olet pätevöitynyt energiahoitajaksi. Tai sitten sä kaipaat aikaa itsellesi ja haluat oppia konkreettisesti, mutta lempeästi. Tämä koulutus, jossa ei tarvitse tietää tai osata etukäteen. Riittää, että sun sydän sanoo kyllä. Koulutuksen lähipäivät pidetään Espoonlahdessa ja lisäksi on 5 teoriailtaa Zoomin kautta. Koulutukseen sisältyy myös omatoimisia tehtäviä ja harjoitteluhoitoja. Koulutuksen hinta on 1280, josta varausmaksu on 200 euroa. Sä voit maksaa sen kerralla, taikka sitten sulle sopivissa erissä. Me jokaisen kanssa sovitaan tästä henkilökohtaisesti. Paikkoja on rajoitetusti ja tämä koulutus pidetään pienryhmissä. Viimeisen ilmoittautumisen alkavaan koulutukseen sä löydät kotisivuilta www.sielunkuu.fi ja paikat täytetään ilmoittautumisjärjestyksessä. Koulutuksen jälkeen sä voit halutessa syventää vielä sun osaamista muun muassa korttien, reikisymbolien, äänimaljojen, samaanirummun heilureiden tai kivien parissa. Ja jatkokoulutuksista sä saat sitten koulutuksen aikana lisätietoa, mikä sä tunnet niihin vetoa. Ja ne on semmoinen kiva lisä aina sitten matkan varrella hoitoihin. Jos sydän kutsuu, seuraa sitä. Tämä koulutus voi olla juuri se, mitä sä oot kaivannut kenties pitkään, yhteyttä, ymmärrystä sun sisäiseen voimaan.
Ja tervetuloa mukaan tälle matkalle. Ehkä juuri tämä on se sun seuraava odotettu askeleesi. Ilmoittautumiset ja lisätiedot sä löydät osoitteesta sielunkuu.fi. Voit myös laittaa mulle viestiä, jos haluat, ja kysyä lisää. Mä vastaan kyllä erittäin mielelläni kysymyksiin. Kiitos, että sä katsoit tämän videon ja toivotaan, että nähdään koulutuksessa tai muuten vaan sitten matkan varrella. Hei hei!